EU tarvitsee tänä päivänä, jos me mietitään tilannetta, mikä meillä on. Me tarvitaan sinne ihmisiä, joilla on talousosaamista, jotka ymmärtävät, mitä on yrittäjyys, jotka tietävät sen, millä yhteiskuntaa viedään eteenpäin. Ja siihen ei pelkällä kirjaviisaudella mennä, vaan siinä vaaditaan henkilöitä, joilla on kokemusta, joilla on vahvaa näkemystä. Jos ajattelen tällä seniorina ja vanhana opetusneuvoksena ja myöskin yrittäjänä sitä, mitä siellä tarvitaan, niin siellä tarvitaan sitä pitkän linjan kokemusta. Tarvitaan talousosaamista. Tarvitaan tietoa siitä, miten hoidetaan yhteisiä asioita. Tarvitaan diplomaattia, neuvottelukykyä. Se on erittäin vaativa paikka, mutta sillä ja vain sillä me nostetaan meidän tilannetta. Ja meidän pitää saada Suomessa nousemaan tämä EU-avustuspolitiikka. Meidän pitää pystyä hakemaan sieltä erinäköisiä projekteja, ja jotta me niitä sieltä saadaan, jotta me siihen päästään kiinni, niin meidän täytyy olla niitä ihmisiä, joilla on kompetenssi lähteä siihen. Poliitikot on hyviä, meillä on paljon hyviä EU-meppejä tälläkin hetkellä, jotka osaavat sitä, mutta me tarvitaan myöskin uutta verta, me tarvitaan osaavaa verta sinne, me tarvitaan sellaisia ihmisiä, joilla on kokemusta, pitkän linjan kokemusta, yrityselämästä, talouselämästä. Näin meidän pitäisi menetellä.